Huomenta. Nyt pakkaillaan Ranskan matkaa varten. Pidemmä. Vielä pari senttiä. Tämä sinne päin. Good morning. First day in France. Vartti. Tää on poltettu. Sacre bleu. Sacre bleu. Sacre bleu. HK bleu. Ja sacre bleu. Ja siinä. Tässä on ensimmäinen reittimme. Dos, tres. Katsotaan, saa käveltää raa. Saa. Se on se katos lähtöjalkakin. Vielä ylemmäs niin kahva. Seuraavaa kahva. Mä sanoin, että mieli jakaa petaa 5B, mutta varmaan on pakko. Ei näytä mikään noista, toi ehkä. Se menee enemmän täältä oikeasti. Nyt menee sinne toisen. Tämä on poliisi. No. Ei poliisi. Mitä? Poliisi. Se on sitten. Toi Valtteri jakaa nyt. Se oli 5B. Mutta tää oli kuulemma eri reitti. Niin, no se vähän miksat ne reitit. Se pitäis varmaan kuoli ylös. Let's go. Vähän vielä. Siinä. Vähän. Joo, siinä nyt pysy. Nyt rauhas. Nice, nyt chocolate. Vähän vielä. Siinä. Paremmin. Vähän vasemmalla siinä. Reiti laskee ainakin kahdella. Että siellä pitkällä oikealla se on semmoinen terävä. Muista sitten teemme oikein. Ei kuulia.
Joka paikka. Joka paikka on eri kipeille tyyliin. Seuraava oikealle. Parkusta siellä loppuu nähtä ensimmäisenä. Halat liikaa. Ei. Saksa. Come on. Pitkä. Come on. Oikealle päin sinne. Siin jossain. Siin. Mä tasapaino. Sitten. Come on. Nice. Sit vaan sen jalka ylös. Pidä nöötä vähän enemmän niinku seinään. Pidä, okei. Okay. Joo. Siin, siin kuule perkee. Pressaa siit. Siit. Ehkä löytyy aikaa tänne. Come on. Sit oikein jalka. Sit toppi. Nice. Hyvä! Tänne näkeeköhän tässä mitta? En tiiä. Kato. Valtteri ensimmäinen kuusaa. Välipäivä. Nyt on välipäivä. Tänään ei oo kalja välipäivä. Välipäivä. Se on video. Todesta saineesta. Jos sä oot jossain vaiheen siltä, että nyt täti pitää välipäivä. Nyt on sanoa hei. We have evidence. Henkilösti. Siinä. Kama. Voi saanko sen pyyhkäyttää? Kama. Mene. Kama, nyt on lähellä. Kama. Kama. Come on. Kama. Ankkuristoa. Aika kova.
Come on. Vielä korkeammalla. Tässä on toi parempi tässä koskohtaa. Come on, tosi hyvä siellä. Se oli alku beta, jes. Oi. Tää oli sellainen reitti. Kyllä tässä mahtuu mukavaa lähtiä, mutta iso. Ready to rock. Pour some cock. Vaikka se tänne tonne. Purilainen karhu. Batteri meni vielä oikeammalla. No joo. Ainakin Juuso meni. Come on. Hyvä. Pidä. Oh. Mene. Oikein käy. Ei! Pidä mä. Täällä on seuraava, jos tarvii. Fight, jos tarvii. Come on. Juuso matchassa. Come on. Sä vielä. Oikein käsi manttelissa. Vähän ylöspäin sit mantteli. Come on. Kui lähellä Miikka oli sen. Mä tarvitsin. Come on. Pidä. Come on. Nice. Oikea käsi. Jalka. Come on. Pidä, mene. Nice. Puolikas. Yes. Pidä. Siinä. Pidä. Yes. Come on. Yes. Yes.
contemplate enemmän siis semmoinen visse. Ja roiku semmoiset niinku maybe last go. Vähän niinku areita crackista, sun pitää pysyä niinku sillä lailla, että tipu ulos sieltä. Jotenkin niinku painaa jotain johonkin suuntaan. Sitten yksi ylempi on vielä parempi. Sama, hyvä. Yes. Come on. Hieno kääntö. Come on. Nyt on hyvä. Noin. Come on. No, oikein täällä on hyvä paikka. Siellä oikealla. Noin. Yes. Jep, sit vatella. Yliastella. Pidemmältä. Hyvä. Sama. Mistä sä oikein nousit? Valtterin ja Juusan rakkaussessio. On meillä Hans Kalonji. Autamme paljon sieniä. Risotto. Sieniä. Rice.